pitkä ja sinne vaan ja veto vaan. Ja pitkä vasen. Oikea ja vasen. Ja oikea perään. Ja vasen ja oikea. Vähän ylös ja vasen perään loivana. Ja oikea ja en sit tiedä yhtään. Se mistä et antanut ajaa kaasupaista viime vuonna. Okei. Tää oli se. Sitten siitä vasen. Ja lisää vasenta ja vähän kiristyy. Ja oikee täältä. Pitkänä ja vasen perään tiukka. Noin. Takaisin uraa pikkuhiljaa. Ja pitkä vasenta. Mihinkä sitten vähän kiristyy. Noin. Ja vähän pois ja oikein. Noin ja sinne vaan oikeeta lisää. Vähän kiristyy tästä. Ja pitkä ja vielä kiristyy. Ja vaan suri ylös. Vähän pois ja sinne niin. Vedolla jo sinne. Hyvä. Ja sitten sitä näin vähän pois ja vasen. Ja sinne. Ja oikee perään. Yli vaan. Sitten oikein nää tiukka vasen. Noin ja siitä oikee. Pitkä ja vähän kiristyy. Ja vasen perään. Pitkänä jatkuu, samanlaisena aukee. Vähän oikeeta. Ja vasenta. Ei se paljon voi kääntyä sinne niin. Ja sit valtionmerkillä oikee. Hyvä jarruja sisään vaan siitä. Tässä on risteys. Ennakkomerkki meni ohi. No ja sit sitä vasuuria. Nyt nää kääntyy aika paljon, mutta aika hyvä pintasta tietä. Ja siitä oikee perään. Ja yli vaan. Ja loivaa vasenta. Ja oikee perään. Sinne kiristyy vähän. Hyvä. Ja lisää vasenta siitä täys. Ja oikee. Sitten nää vasen on kuinka paljon? Ilmeisesti ei. Sitten vähän pois ja mihinkä lähtee oikein. Ja pitkää vasenta. Ja vähän kiristyy. 5 menee tonne. Joo, loivana vasempana sen. Siitä loivana oikeana yli. Loiva oikein edelleen yli. Sitten tulee valtionmerkki mutkia. Missä se tulee? Ja vasen perään. Noin, hyvä. Ja oikee. Vasen ja oikee tosta nepyltä sitten. Valtionmerkki vieläkin. Hyvä. Ja pitkä vasen. Ja oikee tiukka perään. Ja pitkä vasuri. Loivana. Sitten ei mitään hajuu. Vasen ja oikee perään. Vasen ja sitten en tiedä kyllä. Oikeeta vähän. Noin. Ja sitten vähän pois ja vasen. Kiristyy. Hyvä. Vasen ja onko se sitten oikein nypyltä? Tiedä kuinka paljon. Noin. Ja vähän tiukempi vasen sitten tästä. Noin ja pitkänä menee aukee.
Ja oikee. Kiristyykö vähän se? Noin. Pitkä vasen ja... Ei mitään hajua. Pitkänä vasempana näyttäisi jatkuva. Ja oikee perään. Noin, ja sitten täyttä maali. Päästiin maaliin. Päästiin hei maaliin. Ois ollut täydellinen kisa ilman sitä. Niin. Onhan tää makee pätkä. Tää on ihan mun leppareita. Kyllä vaan. Siistiä. Noin. Kyllä me luulen, että me saatiin kuule ihan hyvät pisteet täältä vielä.